synkässä. Säteet eivät anna valoa, on vain kylmää pimeää. Pysähdy vihdoinkin, kuuntele kuiskettaa, rakkauden Herra tahtoo puhua. Tuo verimestarin on lääke haavoihin, on armon virta vielä tulvillaan. Tahdotko sä päästä yöstäsi, loista orjan kalleista? Valon löydät luota ristinsä, päiväuus on alkavaa. Pysähdy vihdoinkin, kuuntele kuiskettaan, rakkauden Herra tahtoo puhua. Tuo verimestarin on lääke haavoihin, on armon virta vielä tulvillaan. Vieläkin mä sua odotan, käänny tieltäs lapsonen. Hylkää syntis turhuus maailman, tänään ratkaisusi teen. Sinua lapseni mä tahdon taluttaa, kirkkauden maahan sinut johdattaa. Käänny siis tieltäsi palajan luokseni, sinulle annan kaiken anteeksi. Vaikka pilvet
tuli uskoon vuonna 1991 tammikuussa, 13. päivä tammikuuta, muista oikein hyvin. Mutta mikä sen sai aikaan, se johtui tuolla Kivijärvellä tapahtuu, sanotaanko näin, että se ehkä lähti se prosessi vuonna 1979. Mun veli oli ampumavälikohtauksessa ja hänen paras kaveri, 19-vuotias Jouni, kuoli siinä ja ampui ja sitten tappoi itsensä. Ja siinä tapahtui kaikenlaista. Mun veli, kun siinä vähän psyyke meni, niin jo oli tosi kovilla joutui ja tapahtui kaikenlaista semmoista aggressiivisia kohtauksia sai. Mutta kun mun veli tuli uskoon vuonna 1988 ja sitä tieten seuraten siinä, niin mietin, että mikäs tuli Tuomolle, että mitä tapahtui. Ja no, hän alkoi kutsua mua, että lähde kokouksiin. Mä ihmettin koskaan mistään hengellisistä asioista tiennyt ja kun sanotaan, että lähde kokouksiin, niin mietin, että mikä kokous niin kuin joku vaikka urheiluseuran kokous tai joku, mietin, että mistä se edes puhuu. Mä tiedän mistään mitään. No joo, mä sitten kulin noissa, kun tuli tanssipaikoilla kuljettua ja sitten kävin monesti T-tupa-pussilla. Siellä ensimmäiset kerrat sain kuulla kerrottavan Jeesuksesta ja muistan yhden kerran, kun olin jo tosi kiinni otettu, mutta mä muistan, kun mä juoksin karkuun siellä. Mä niin kuin juoksemalla juoksin karkuun. Mä ajattelin, en mä uskalla. Mutta tosiaan sitten vähän ajan päästä sain tulla uskoon. Ja se on tosi. Usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Myöhemmin tosiaan, sitten kun sanaakin luki ja näin. Ja nythän sitä on saanut olla vähän horjuvasti välillä, mutta sanotaanko näin, että uskovan tie ei ole aina helppoa, mutta on mihin turvata. Että jos en olisi uskossa ollut näissä, mitä on tapahtunut itsellekin, niin en tiedä missä olisin, mitä elämään kuuluisi, mutta aina sitä tulee kuitenkin opettaa, Jeesus auta. Ja sitten on saanut apua. Tämmönen, voin sanoa, että Jeesus on Herra. Ja tänä kesänä muuten on sen verran sanoa, nyt on ollut paljon evankeliumistapahtumia ja tuolla on ollut kadulla porukoiden mukana ja saanut nähdä, että ihmiset on tänä päivänä muuten hyvin kuulolla ottaa vastaan. Tuleekin vaan mieleen, että ollaanko uskovat sitten valmiita tuolla olemaan ja todistamaan ihmisille ja julistamaan evankeliumia. Joo, mutta tämmönen on tilanne ja todistukseksi oikein vahvasti sanoo, että Jeesus on Herra. Se on niin kuin lähtökohta. Kiitos. Yes.
Galattalaiskirjeestä 5. luvusta tutut jakeet. Mutta lihan teot ovat ilmeiset ja ne ovat, siitä puuttuu, mä luen senkin, aviorikos, haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, toisissa käännöksissä puhutaan kiivaudesta, vihat, juonet, eriseurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset, joista teille edeltäpäin sanon niin kuin jo ennenkin olen sanonut, että ne, jotka semmoista harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Sitten, mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, hillitseminen, sellaista vastaan ei ole lakia. Ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, ovat ristiinnaulittaneet lihansa himoineen ja haluineen. Nythän voi heti esittää kysymyksen, että kuinka moni pitää kiinni tämän hengen hedelmän, rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus. Meillä on vaimon kanssa ollut nyt tosi kovat ajat. Me muutettiin Jämsästä Keuruulle tässä kevään aikana. Juhannuksena näin, niin me joka päivä tehtiin muuttokuormaa ja vietiin Keuruulle se. 2 kannettiin siellä tavarat autoon ja joka ikinen päivä. Ja sitten juhannuksen jälkeisenä tiistaina meni sitten pääkuorma, lähti sinne. Ja kun pääkuorma oli saapunut ja se oli tyhjennetty Keuruun asuntoon näin ja kaikki tavarat oli pitkin levällään siellä näin. Mä istuin pienellä jakkaralla ja tuijotin vaan alaspäin, enkä kuule yhtään hymyilly. Näin. Vaimo näki kaukaa ja tuli kattoo. Sanoi mulle, että nyt sä oot totaalisesti masentunut. Mä sanoin, että en mä oon masentunut, mä oon väsynyt. Mä oon tosi väsynyt oli. No onneksi en tiennyt mitä tuleva pitää siitä näin. Ja sen jälkeen näin niin alettiin sitten tekemään remonttia asuntoon. Mä oon ollut nyt kesälomalla näin ja mä oon 3 viikkoa tehnyt yli 10-tuntista päivää. Jos haluat kokeilla hengen hedelmää, alat tekemään tapetointitöitä. Näin. Ota vanhat tapetit 70-luvulta lukuisesta asunnosta pois ja sitten alat niitä repiin ja teet pohjatyöt ja pohjamaalaat näin, niin katsotaan löytyykö hengen hedelmää. Multa ei löytynyt, mä voin ihan avoimesti sanoa sen. Mun temperamentti ei riitä siihen. Ja mä oon aina, mä oon nytkin tässä muutama päivä sitten, että mä oikein voi Herra, mä pärjään paljon paremmin Israelissa. Siellä Lähi-idän kansojen keskuudessa, missä on just samanlaisia äijä ja tämmöisiä kuin minäkin, että ne näin on oikein välillä ja sitten mennään ja tehdään ja näin ja toimitaan näin. Niin semmoisen mä pärjään niin mahtavasti, että sitten kun ollaan Hämeen hitaitten parissa näin, niin ne on jo 10 metriä jäänyt taakse, kun mä oon jo mennyt. Että musta saa sen kuvan justiin, että mulla on töissäkin, kun mä menen päivittäin 8 tunnin päivää, vedän, mulla on 15 000-10 000 askelta päivässä. Näin, tuun pelkästään töissä. Näin, ja naapuri, semmoinen Liisa nimeltään siinä, se on tosi ystävällinen, semmoinen eläkkeellä oleva leskirouva siinä, näin, niin no toi sun mies, sanoi vaimolle, toi sun mies menee niin kuin Duracell-pupu koko ajan, eikö se pysähdy ollenkaan? Vaimo sitä ei pysähdy. Ja niin siinä mennään. Mutta voi valtavaa kuulkaa, mitenkä Jumala on ollut armollinen kuitenkin. Mä oon kiukutellut sitä vastaan ihan varmasti, totisesti monet kerrat. Ja tässä kun alkuun kuulkaa laulettiin tää laulu 1 tässä, mä ristin luota löysin vapahtajan, näin. Niin tässä on aivan upeat sanat. Mä ristin luota löysin vapahtajan, hän johti rauhaan syntiin sortuneen. Ei synkkyys yön nyt saartaa sieluani. On tiellä kotiin taivaaseen. Ajattele, tänä päivänä jokainen, joka tahtoo, löytää ristin luota, ristiltä vapahtajan Jeesuksen Kristuksen. Hän on kuollut sinun syntiesi tähden Golgatalla keskimmäisellä ristillä verivuosi, että sinä saisit synnit anteeksi. Ja meillä olisi joka aamu armo uusi. Ja armo on vain Kristuksessa Jeesuksessa, kun se on otettu henkilökohtaisesti vastaan. Kiitos Jumalalle. Suo Jeesus päivin voittovoimaa mulle. Kun uuvun, niin saan luonaan levähtää. Kuulkaa, näin niin vaimokin pesi mulle pyykkiä koko ajan. Onneksi kiitos Jumalalle, ettei se lähtenyt ovesta ulos ja sanoi, että tee itse tapetointityössä näin ja näin. Niin se pesi pyykkiä näin ja sitten se tänään toi mulle yhdenkin mun työpaidan, sanoi, että
ei tää lähde edes pesemällä puhtaaksi. Ja piti kaukana, se haisi niin pahalle vielä. Näin, niin siinä käy. Näin. Ja sitten kato, kun me saamme Herran luona levähtää. Kun viime taisto taisteltu on täällä, on rauhan ranta matkan pää. Se kuitenkin on koko ajan siellä se matkan pää. Vaikka täällä meillä on ihan varmasti erilaisia taisteluita, on tapettien kanssa, mä tein viimeksi vessan täysremontin, näin taistelin sen kanssa. Mitä kenelläkin on elämässään taisteluja. Sinulla ja minulla ei ole mitään muuta voiman lähdettä kuin Kristus Jeesus tänä päivänä. Se on yksin armosta, kiitos Jumalalle. Ja täällä ihanasti, kuulkaa, sanotaan täällä näin, niin kun katsoo täältä, näin, niin Tiituksen kirjeessä. Näin. Ihminen, joka on vastaanottanut Jeesuksen henkilökohtaisesti, näin, niin saa kokea kyllä kerta kaikkiaan upeita asioita. Täällä sanotaan näin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, niin sinulle kuin minulle. Ja mitä se tekee? Ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, odottaessamme autuallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Ajattele, Jumalan armo on ilmestynyt kaikille ihmisille pelastukseksi. Mutta kaikki ei tahdo ottaa sitä vastaan, ei se kelpaa, mutta se on koko ajan tarjolla. Mutta tämä armon ovi menee vielä kiinni. Se on tulevaisuudessa se. Herra on armollinen, mutta kiitos Jumalalle, hän on pitkämielinen, koska hän tahtoo, että jokainen ihminen tulisi niin kuin tuntemaan, pelastuisi ja tulisi tuntemaan totuuden tässä järjestyksessä. Et voi tulla tuntemaan totuutta ja sitten pelastua. Sinun täytyy ensin pelastua, tulla niin kuin uskoon, uudesti syntyä ylhäältä, vastaanottaa henkilökohtaisesti Kristus Jeesus, sanoi sille, että tässä on koko roska, ota näin. Niin silloin sinä tulet tuntemaan tällä tiellä, mikä johtaa taivaaseen, näin. Kuinka monta päivää meillä itse kullakin on jäljellä. Tulet tuntemaan totuuden, sillä Jumalan sana on kokonansa totuus. Hän vie totuuteen koko ajan meitä. Ja sitten mitä se tekee? Se tekee vapaaksi. Vapaaksi palvelemaan Kristusta Jeesusta tässä vaikeassa maailmanajassa. Ja kasvattaa meitä. Minuakin. Mä tarvitsen että kasvatusta edelleen koko ajan, niin kauan kuin täällä minulla henki pihisee, niin että mä saisin yhä enemmän ja enemmän, että Kristus minussa saisi vaikuttaa sitä hengen hedelmää. Välillä mä näen, että siellä on vähän pitkämielisyyttä ja vähän iloakin on ja näin, ja ilo Herrassa on väkevyyttä, hallelujaa, mutta sitten tulee se päivä, jolloin ei ole. Kaikki tuntuu kaatuvan päälle, mikään ei onnistu. Mutta Jumalan pelastustyö ei silloin kaadu, vaan se kallio pysyy, se mistä täällä veljet lauloi. Kristus kallio pysyy tänäkin päivänä. Tule sinäkin tänä päivänä juuri tälle Kristus kalliolle ja koe syntien anteeksi saaminen. Aamen.
Toisen kuningasten kirjan 7. luku, jae 9. Mutta sitten he sanoivat toisilleen, emme tee oikein. Tämä päivä on hyvän sanoman päivä. Jos olemme vaiti ja odotamme aamun valkenemiseen asti, niin me joudumme syyllisiksi. Tulkaa, menkäämme nyt ilmoittamaan tämä kuninkaan linnaan. Oli siis hyvän sanoman päivä menossa. Tämä tapahtuma oli Israelin kansan historiasta, kun vihollinen piiritti Israelia, piiritti Samarian kaupunkia. Samariahan oli sen pohjoisen Israelin valtion pääkaupunki. Se oli Israel 2 osaan jakautuneena. Silloin etelässä oli Juuda ja pohjoisessa oli Israel. Ja Samaria oli sen pohjoisen valtion pääkaupunki. Aramilaiset, viholliskansa, piiritti sitä ja aikoi näännyttää nälkään tuon kaupungin asukkaat. Ja siellä oli tuon Israelin kuningaskin oli siinä pääkaupungissa ja sotajoukot olivat siellä. Ja näytti tosiaan siltä, että huonosti käy. Ja kuningaskin oli jo ihmeissään ja aivan hermostuksissaan. Ja hän jo syytti sitten profeetta Elisaakin, joka oli siellä profetoinut Jumalan sanaa tuolle kuninkaalle ja tuolle kansalle. Alkoi syyttää tätä profeettaakin. Ja ei paljon, ettei itseänsä Jumalaa. Että kuinka näin on päässyt käymään. Ruoka loppui. Jotkut söivät jo omia lapsiaankin siellä hädissään. Ja kuitenkin sitten Elia sanoi, että kaiken tämän keskellä, että huomenna ruoka on halpaa. Hirvittävän kalliita hintoja maksettiin siitä vähäisestä ruuasta, mikä siellä oli jäljellä. Ja siellä oli 4 pitaalitautista miestä siellä kaupungissa. Me tiedämme, mikä on pitaali. Se runtelee ruumista niin, että niitä ruumiin jäseniä irtoilee ja siihen ihminen lopulta sitten kuolee. He sanoivat keskenään, että mitä me istumme tässä, kunnes kuolemme. Tämä oli hyvä kysymys. Mitä ihmettä me odotamme? Kuolemaako me odotamme? He päättelivät näin. Jos päätämme mennä kaupunkiin, jossa on nälänhätä, niin me kuolemme. Jos jäämme tähän, niin me kuolemme. Ja he keksivät, tulkaa, siirtykäämme nyt aramilaisten leiriin. Jos he jättävät meidät eloon, niin me jäämme eloon. Jos he surmaavat meidät, niin me kuolemme. Oli siis 3 vaihtoehtoa ja kaikista seurasi, että he kuolevat. Kuolema oli väistämätön. Oli vain yksi vaihtoehto. He voivat jäädä henkiin. Se oli niin kuin oljen korsi heille. Viimeinen vaihtoehto. Ja se oli se, että he menevät vihollisen leiriin ja katsovat, mitä heille tapahtuu. Jos he jäävät siellä eloon, niin he jäävät eloon. Ja niin nämä 4 miestä päättivät, että he lähtevät aramilaisten leiriin. Kun he tulivat sinne leirin laitaan, niin huomasivat, että se oli tyhjä. Ei ollut vihollisia näkyvissä missään. Nimittäin on olemassa taivaan Jumala. On olemassa Herra, joka puuttuu asioihin. Herra, joka voi auttaa sinua ja minua niin kuin tuota Israelin kansaa. Niin kuin noita 4 pitaalitautista miestä. Nimittäin Herra oli antanut noiden aramilaisten sotajoukon kuulla ääniä. Sotajoukon ryminää, hevosten töminää ja he sanoivat toisille, että nyt se Israelin kuningas on palkannut itselle apujoukkoja. Varmaan heittiläisten kuninkaita ja
egyptiläisten kuninkaita ja ne hyökkäävät meidän kimppuumme. Ja päätä pahkaa nuo aramelaiset lähtivät pakoon. Illan hämärässä. Sinne jäi teltat, hevoset, aasit, koko leiri, kaikki tavarat, sotavarusteet. Sinne jäivät, kun he lähtivät vauhdilla, kunhan itsensä tahtoivat pelastaa. Ja nämä 4 pitaalitautista miestä ihmeissään katselevat tuota leiriä. Tavaraa riittää, eläimiä riittää, teltat on paikallaan, mutta miehiä ei näy missään. Ei silloin sotaa voiteta, jos sotilaat itse ovat karkumatkalla ja jossakin muualla, jos Herra on heidät karkottanut. No, nuo pitaalitautiset miehet näkivät hetkensä koittaneen. Nythän täältä löytyy ruokaa, nythän täältä löytyy aarteita, hopeataa, kultaa, vaikka mitä. Menivät telttaan ja söivät itsensä kylläiseksi ja ottivat hopeata ja kultaa ja vaatteita itselleen. Ja sitten he menivät pois ja panivat ne piiloon jonnekin, oliko luolaan tai maakuoppaan tai jonnekin. Että nämä on minun. Minä otan nämä, minä omistan nämä. Vaikka pitaalitautisia olivat ja elämän mitta oli ehkä loppupuolellaan, niin he hamusivat näitä itselleen. Sitten mentiin toiseen telttaan. Taas otettiin sieltä saalista ja pantiin piiloon. Ja sen jälkeen he sanoivat nuo sanat, jotka luin aluksi. Emme tee oikein. Tämä päivä on hyvän sanoman päivä. Jos olemme vaiti ja odotamme aamun valkenemiseen asti, niin me joudumme syyllisiksi. He tiesivät, että toiset menehtyvät siellä. Menehtyvät nälkään, menehtyvät puutteeseen. No, nämä miehet lähtivät, kutsuivat portinvartijat ja sanoivat, että me tulimme aramilaisten leiriin. Ei siellä ollut ketään, eikä kuulunut ihmisääntä. Siellä oli vain hevosia ja aaseja kytkettynä kiinni ja teltat olivat niin kuin olivat olleet. Kuningas oli epäileväinen. Hän ajatteli, että aramilaiset ovat piiloutuneet jonnekin ja tietävät, että Israelin väki kärsii nälkää ja väijyvät jossakin ja sitten kun sinne tullaan ottamaan saalista, niin ne käyvät kimppuun. Mutta siellä oli yksi palvelijoista, kuninkaan palvelijoista, joka sanoi, että otetaan 5 hevosta ja mennään sinne katsomaan, mitenkä asia siellä on. Hevosillehan käy niin kuin meillekin, ne kuolevat nälkään, jos tässä ei mitään tapahdu. Ja niin tehtiin. Niin mentiin 2 sotavaunuilla hevosineen sinne aramilaisten leiriin ja huomattiin, että koko tie oli täynnä vaatteita ja aseita. Niitä oli heitelty pois matkasta, kun oli sännätty pakoon niitä ääniä, mitä he kuulivat. Ja tämä ilmoitettiin kuninkaalle ja silloin kansa lähti ja alkoi ottaa sitä saalista sieltä leiristä ja sen jälkeen ruoka oli halpaa niin kuin profeetta Elisa oli profetoinutkin. Kiitos Jumalalle. Eikö tämä meidän Suomen maamme ole juuri tällainen, samanlainen kuin Israel? Monet kärsivät hengellistä nälkää, vaikka täällä ei fyysistä nälkää ole, ruoan nälkää, mutta hengellistä nälkää on. Ja etsitään parempaa, mutta se seurakuntaan tuleminen, evankeliumin kuuleminen, Raamatun hyllystä ottaminen ja puhumattakaan elämän antamisesta Jeesukselle, niin se on se viimeinen vaihtoehto. Niin kuin näillä pitaallisilla miehillä oli 4. vaihtoehtona se, että me voimme jäädä eloon. Heidän piti nähdä se, että me kaikissa tapauksissa kuolemme. Jos jään tähän, niin kuolemme. Jos mennään tuonne maallisiin rientoihin, niin me kuolemme hengellisesti. Me joudumme kadotukseen. Miksi se on niin viimeinen vaihtoehto? Eikö sitä voisi tulla nuorena Jeesuksen luokse? Eikö sitä voisi heti, kun omatunto alkaa puhua, niin mennä sinne seurakunnan kokoukseen? Mutta se on tälle kansalle vasta tällainen hätävaihtoehto.
Mutta kiitos Jumalalle siitä, että tällainen vaihtoehto on olemassa. On niitä, jotka tulevat sanomaan, että tämä on hyvän sanoman päivä. Tällaisia ihmisiä on tänäkin aikana, niin kuin tuossa kuulimme Tarmonkin kautta, että tuolla Jyväskylänkin kaduilla tehdään tätä evankeliumin työtä ja kutsutyötä. Tämä on hyvän sanoman päivä. Jos me olemme vaiti ja odotamme, niin me joudumme syyllisiksi. Mennään ilmoittamaan tämä kuninkaan linnaan. Tämän maailman päättäjille ja hallitsijoille ja tavalliselle kadun kansalle, teille ja aitovierille mennään ilmoittamaan. Tämä on hyvän sanoman päivä. Ja kuule, tämä on sinulle ja minulle hyvän sanoman päivä. Me kuulimme jo siitä, että Jumalan armo on ilmestynyt. Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Näin Seppo tuossa äsken luki. Kun minä olen sitä joskus yrittänyt puhua ihmisille, että armo on ilmestynyt, että armon kautta pelastutaan, uskon kautta pelastutaan. Tämä kuulostaa monen mielestä ihan uskomattomalle, että uskon kautta pelastutaan. Se on jotenkin liian helppoa, liian yksinkertaista. Eräskin henkilö sanoi minulle, että jos uskon kautta pelkästään pelastutaan, niin eihän sitä sitten tarvitse edes elää hyvin. Eikö se ole paremminkin niin, että hyvän elämän kautta pelastutaan? Mutta mehän juuri kuulimme Sepon lukevan, että armo on ilmestynyt, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti. Kuule, se on ainut tie siihen hyvään elämään. Emme me voi omasta sydämestä kääntää hyvää elämää, puristaa itsestämme hyvää elämää. Olisimme me tehneet sen jo monta kertaa. Olisihan tämän maailman päättäjät, kun ne näkevät, että heidän pitäisi olla esimerkillisiä ihmisiä, niin voineet puristaa itsestään semmoista uskoelämää ja hyvää elämää, että heitä olisi ihmetelty. Mutta me kaikki ollaan ihmisiä. Ja ihmisellä on lihaa, joka vetää ja houkuttelee. Ja se on täysin mahdotonta puristaa itsestään esimerkillistä ja Jumalalle kelpaavaa elämää. Ei pantteri voi muuttaa pilkkujaan, Raamattu kertoo. Ja Raamattu sanoo, että vaikka pesisit itsesi saippualla, niin syntiseksi jäät sinä siitä huolimatta. Ei se ole mitenkään mahdollista, mutta taivaassa on Jeesus. Ja hän on täällä meidän keskellämme, joka voi ihmisen muuttaa. Hän sen tekee. Kiitos Jumalalle. Ja täällä sanotaan ensimmäisessä Timoteuskirjeessä ja ihan sen ensimmäisessä luvussa tällä tavalla jakeessa 15. Varma on se sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, että Kristus Jeesus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan. Se on varma sana ja se on luotettava sana. Ja tämä ei ole mikään viimeinen vaihtoehto, vaan tämä on se ainut, ensimmäinen ja viimeinen vaihtoehto, joka meillä on. Ei sen takia viivytellä lähestyä Jeesusta, vaan tullaan hänen puhdistettavakseen ja pelastettavakseen. Ilmestyskirjassa on sanat 3. luvussa. Jeesus itse sanoo, katso minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Kiitos Jumalalle, että on tämä vaihtoehto olemassa, tämä mahdollisuus, ainut mahdollisuus. Jeesus Kristus. Ja hän ei ole kaukana, häntä ei tarvitse lähteä etsimään mitenkään hirveän kaukaa, kun hänelle avaa sydämen oven, kun sanoo, että tule Jeesus, tässä minä olen, ota minut vastaan, niin kuule hän on silloin jo ottamassa sinua vastaan ja hän täyttää sinun elämäsi, täyttää sinun sydämesi ja saat tulla hänen armahdettavakseen ja hän vie taivaskotiin perille, josta ristinkantajatkin tässä lauloivat moneen otteeseen siitä ihanasta kodista, johon olemme matkalla.